Vielä terveisiä täältä Kalajoen meriluontokeskukselta. Täällä vielä pönttötalkoot jatkuu. Ja Tuunaa paras pönttökisassa annettiin jo palkinnotkin. Mutta vielä on muutama pönttö tulossa. Täällä on ihan henkilökuntakin päässyt pönttöjä tekemään. Miten se nyt syntyy? Ammattitaitoisella opastuksella yllättävän sujuvasti. Niin. No niin, hyvinhän se näytti menevän. Meissä jokaisessa asuu pieni pöntön rakentaja. Käydään vielä katsomassa, siellä ne pönttöilijät ja käydään vielä katsomassa, että mitä meritiimi täällä esitteli tänään. Nyt ollaan täällä Meriluontokeskuksen sisällä. Ja meillä on ollut täällä vähän videoesittelyä ja mun sukelluspukua. Ja sitten ollaan näytetty meidän viistokaikuluotainta ja videoa. Ja sitten lapset on kovasti käynyt kalastamassa tässä onkimassa. Mutta ihan pianhan me täältä lopetellaan. Moi moi!